No niin, pitkästä aikaa. Koskisen toinen kausi starttaa noin puoli vuotta ensimmäisen kauden tapahtumien jälkeen. Pommi-isku on jättänyt arvet sekä meidän poliisiyhteisöön että myöskin Tampereeseen. Kaikki vittu räjähtää paskaks ja te pysytte samanlaisina kusipäinä! Ja erityisesti tää näkyy meidän päähenkilössä eli Koskisessa, joka kamppailee oman turvattomuuden tunteen kanssa ja sen tietoisuuden kanssa, että hän ei ole kyennyt suojelemaan tätä omaa lähipiiriään. Yhtenä iltana, kun mä tulin töistä kotiin, mä olin vihane siksi, että mä ylipäätään jouduin tulemaan kotiin. No onhan tuo aika vahva osoitus tasapainon puutteesta, niin kuin varmasti tiedät. Siis mihin sitä tasapainoa tarvitaan, jos mulla on töissä hyvä olla? Kiinan muurilta tuli eilen illalla taas ilmoitus. Hän nyt vaan sanoi, että joku on taas hirtetty. Ei, tää on tällä kertaa myrkytystapaus. Toisella kaudella, ihan niin kuin ensimmäiselläkin, käsitellään 5 kirjaa suurin piirtein kronologisessa järjestyksessä. Ensimmäinen tarina on Vilpittömässä mielessä, sitten Viha on paha vieras, Hiirileikki, Sana sanaa vastaan ja Suurta pahaa. Kun toi sammio täyttyy 95%, niin veneen pinta peittää sun kasvot ja sä hukut. Kakkoskauden teemoja on muun muassa yksinäisyys, vieraantuneisuus. Me käsitellään miesten ja naisten välisiä voimasuhteita ja otetaan kantaa myös tähän oikeistoradikalismin nousuun, mitä on nähty viime aikoina ympäri maailmaa. Varaudutaan siihen, että talous on siviilipanttivankina. Kiertäkää te takaovelle, me mennään Ullan kanssa etuovelle. Katsotaan, mikä on tilanne ja yritetään puhua, jos mahdollista. Kiva nähdä. No samoin. Koskisen avioliitto on tullut tiensä päähän, mutta hän saa tulitukea ja apua vanhalta ystävältä Roineelta, joka muuttaa Koskisen kämppikseksi. Siellä on ruoka valmis ihan just. Jääkaapissa sitten muutama kali. Seksiä on sitten turha odottaa. Nyt kun tämä Koskisen maailma on meille tekijöille tuttu, niin me ollaan toki haluttu lähteä koventamaan panoksia. Luvassa on taas Sepon kirjoista tuttuja erilaisia rikostarinoita. Yksikin seteli oli niin syvällä se hengitysteissä, ettei sitä sinne olisi saanut tungettua millään. Eli mies on hädissä horassut sen sinne itse. Okei, okay. Kiitos. Mä oon ja omin pikkukätösin pitänyt huolta, että me ei puhu meistä mitään. Ja nyt sun pitää tehdä oma osuutesi. Tuossa oven karmissa mun sormenjäljet, mä nojasin siihen. Miksi? Väsytti ja vitutti. Kakkoskausi tarjoaa varmasti paljon yllätyksiä kirjatkin lukeneille. Eli kaikki ei ihan mene niin kuin suurin osa ihmisistä odottaa. Poliisi on ammuttu. Tänne tarvitaan ambulanssi heti paikalle.